Moikka! Mun nimi on Irmeli Lassila ja mä ajattelin kertoa sulle, mitä työkseni teen. Mä toimin hyvinvoinnin parissa, autan ihmisiä hoitamaan kehoa luonnonmukaisesti, terveellisesti ja turvallisesti. Toimin myös tiiminvetäjänä, mikä tarkoittaa sitä, että kun mulla aloittaa uusi työkaveri, niin mun tärkein työ on auttaa, opettaa ja coachata tätä uutta työkaveria oppimaan ne asiat, mitä tässä työssä tarvii. Eli tää on yhteistyötä. Ei ole mitään väliä, mitä on aikaisemmin tehnyt tai mikä on koulutus. Mä olin ennen itse sihteeri ja 9 vuotta sitten, kun olin hoitovapaalla lasten kanssa kotona, niin mä kuulin tästä mahdollisuudesta. Ja olen tänä päivänä tosi kiitollinen siitä, että otin mahdollisuuden vastaan, että nyt meidän elämä on muuttunut aivan täysin. Vaikka mäkin lähdin ihan hiekkalaatikolta tätä tekemään, niin mä oon tällä hetkellä täällä huippukauniissa maassa Etelä-Afrikassa. Tämä on mun palkintomatka hyvin tehdystä työstä. Näitä meidän yritys järjestää 2 kertaa vuodessa, aina mitä upeimpiin kohteisiin maailmassa. Mä en tiedä, mistä sinä tykkäät, mutta jos säkin esimerkiksi tykkäät matkustella ja mieluummin niin, että joku muu maksaa ne matkat, niin ehkä tämä voisi olla sullekin. Meidän tiimissä myös tosi moni arvostaa tätä valtaa ja vapautta, että voi itse päättää työajoista, kenen kanssa tekee töitä, minkälainen työkuvio on. Koska ihmisillä on erilaiset elämäntilanteet, niin tämä on aivan loistava, kun pystyy räätälöimään ihan niin kuin jokaisen omaan elämäntilanteeseen sopivaksi. Tosiaan en tiedä sun elämäntilannetta tällä hetkellä, mutta jos yhtään tuntuu, että nämä asiat kolahtaa, mistä mä puhuin, niin oo ihmeessä yhteydessä ja pyydä lisätietoja tai sitten ihan tapaamisaikaa, niin mä kerron sulle lisää. Mutta nyt sanon Etelä-Afrikasta moi moi ja toivottavasti nähdään. Moikka!